Siemrovana, Lena Yeltan, on the ice representing Russia, Sergei Voronov. Somebody find me.
привет. Москва, ЦСКА. Pisteet, the scores. Sergei Voronov lyhyt ohjelman pisteet yhteensä 79,48 sijoitus tällä hetkellä kolmas. He has earned in the short program 79.48 total points, which brings him currently in the third place. Hyvä yleisö, ennen seuraavaa kilpailuryhmää seuraa noin 15 minuutin mittainen jäänkunnostustauko. Kilpailu jatkuu kello 17.57.